No niin, tuolla on reipotti. Aika hieno paikka, jos sanoisin. Ja nyt odotetaan, että vartija lähtee tästä pois. Siellä se vartija menee. Pian se on häipynyt. Ja sitten lähdetään vähän pelailemaan. Noin. Sit vaan. Vähän matalaksi. Näet 21. Ja juot mastit. Sit vaan nousi. Terve! Hiljempaa, ettei vartija huomaa meitä. Se on kyllä helpottanut. Niin, pistääks taas 2 jatka alkuun. Mutta rahaa. Pistä punaiselle 50 senttiä ja mustalle 50 senttiä, ei mitään järkeä. Punainen. No niin. Miten menee? Punainen. Vittu musta tuli, saatana. Tää 80 senttiä punaiselle. No niin. Punainen. Nyt jos tulee musta. Irtänittely. No niin. 2,30. Pistää 20 senttiä vihreälle nollalle. Otaks ulos? Joo, ota ulos. Mä pistän 20 senttiä tolle ihmeen nollalle. Tuleeko se? Ei tule. Aika lähtee. Noniin. Euro 210 senttiä. Mä verottaan pois. Sitten jatkuu meidän vanhan ystävämme Ruetin ruo. Kyllä siinä täällä on niin varattu. 100 egeä. Helvetti. Tässä meillä on tyyppi, joka voitti 100 egeä. Voitoissa on 144 €. Haitaanko sitä tulee YouTubeen? Vois vähempää kiinni. No hyvä. Ollaan menossa tänne S-Markettiin pelaamaan jokeripokeria. Jokeripokeri. Eikä. Pääsimme sentin panos. Oi, 2 paria. Ja nythän me tuplataan loppuun saakka, eiks niin? Niin. Kingi. Aina. Pieni. 4. Oi, tuplataan vielä kerran. Ja nyt jos voitan, niin se on eikin 60. Suuri. 8. Ai 3,20. Hei! Ai voitin 3,20. No on taulas. 3,20. Pistää vielä 2 sekeä. En panosta. 20 heti lautetaan, eiks niin? Lämmitellään. Noni väri. Ois kyllä ehkä kannattanut sittenkin ottaa. Se on 80 senttiä. Kertoppa yhden kerran ja sitten kerran.
Otetaan euro 60 tässä vaiheessa. Ja jatketaan hetken aikaa. Otetaan kolmonen. Katso, sit voi tulla helposti kolmoset. Otetaanko 3G ulos vaikka? No niin, jokeri. Nyt jos ei tule jotain, niin mä hirtän itteni. Oota. Jos otetaan 89 ja jätkä, niin sit tarvittais vaan 10 tai kuningatar tai 7. No okei, otetaan kuitenkin pelkkä jokeri. No en ois voittanutkaan mitään, mutta nytkään mä en voittanut. No. Pelataan vielä kerran 40 sentin panoksella. Ui. 9, no niin. Pakko tulla jotain, eiks niin? No eiks niin? No niin, täkäri. 3-20. Tuplataan, en mä nyt tällä kertaa tuplaa. Sori. Otetaanpas toi 5-80 ulos tuolta. 5-80. Ja nyt se voitto tulee. 40 panos. Ei 60 senttiä vaan 40 senttiä. Neljä. No nyt jotain. No ei sitten. Ai, sori. Oh, ai mullako? Ota nyt. Ei oo, sori. No okei, mä otan ulos.